Jos tarkoitus on olla Jos tarkoitus on olla Jos tarkoitus on olla huolestuttamatta. Jos tarkoitus on olla Elinaa, niin se olisi paras tapa. Niin pian kuin mahdollista. Se tarkoittaa, että paska. Kuin mahdollinen hamnu. Elinaa tässä lähinnä ajattelee. Paska. Ymmärrän. Mutta kuten sanottu, niin... Mitä helvetti? Kyllä mä voin lainata. Perunamuusia. No mitä, onhan sulla hyvä palkka. Mä oon itse tän sotkuni järjestänyt ja... Mä oon itse tän sotkuni paska. Ja itse mä sen myös selvitän. Kaiken kaikkiaan yrityksen laajentuminen tuntuu pysyä. Kaiken kaikkiaan yrityksen laajennassa. Joo, se on ollut tavoitteena. No, sittenhän te voitte mennä vaihtamaan Tanjan kanssa niitä... ole kerrankin. Jatketaanpa vielä vähän. No et!